Seuraava puolituntinen vietetään kullanmurujen ja kiperien vihjeiden parissa. Joistakin ennakkotiedosta poiketen Anna Hanski ei esiinny tämänkertaisessa ohjelmassa. Ja tänään kullanmuruina Antti Kiviranta, 6 vuotta Tyrnävältä, Netta Salonsaari, 11 vuotta Lappeenrannasta ja Tuomas Nuutinen, 7 vuotta Kuopiosta. Ja monta muuta hauskaa tenavaa. Tervetuloa taas kullanmurujen kanssa kullanmuruilemaan te kullanmurut. Meillä on kameraryhmät kiertäneet ympäri Suomea ja kuvanneet 4-12-vuotiaita lapsia, jotka määrittelevät sanaa, joka voi olla asia, esine, ihminen. Melkeinpä mitä vaan. Ja mistä sitten muuten on kysymys, niin siitä näet tässä. Kullanmurut-ohjelmassa kerätään varoja lastenosastoille ympäri koko Suomen. Keräyskohteet ovat tarkasti valittuja ja varat luovutetaan suoraan lastenosastoille. TV2 toteuttaa kullanmurut-keräyksen yhdessä Suomen lastenklinikoiden yhdistyksen kanssa. Ja studiojoukkueet täällä sitten yrittävät arvata, mistä sanasta on kyse. Ja tänään studiojoukkueena meillä on tässä minusta nähden vasemmalta Jari ja Kristiina, tai Kristiina ja Jari, mitenpäin sanotaan, että aplodeja. Ja sitten oikeanpuolimmaisessa joukkueessa on Tiina ja Matti. Matti ja Tiina taas mitenpäin vaan. Niin siis, tänään pelataan 4 peliä. Pelataan pääpeliä, kiipeliä, pistepeliä ja piippeliä. Ja jokaisesta pelistä saa pisteitä. Ja voittaneen joukkueen pisteet muutetaan rahaksi. Ja sitten toi rahamäärä lahjoitetaan lasten osastolle, minne oikein tarkemmin sanottuna siitä hiukan myöhemmin. Pisteen hinta tänään on 50. Ja tämän päivän pisteet maksaa Kerman Savi. Ja nyt katsotaan sitten, täällä pusseissa on kummankin joukkueen kohteet. Ja ne sitten nähdään myöhemmin. Pannaan pussit siksi aikaa tänne pöydän alle. Ja aloitetaan pääpeli. Ja pääpelin säännöt ovat yksinkertaiset. Meillä on täällä 4 sanaa. Ja ekasta vihjeestä on 15 pistettä, toisesta 10 ja kolmannesta 5. Ja Kristiina näyttää olevan valmis aloittamaan, joten aloitetaanpa Kristiinasta. Ja ensimmäisen vihjeen, eli määritelmän meille lausuu Perttu Matin Olli ja Petri Tauriainen. He ovat 6-vuotiaita ja Hauki Putaalta. Olkaa hyvä. Se huhuttelee. Se on pelottavaa, jos on valkoinen. Niin, ja sitten se huhuttelee yöllä tai sitten se hiipii yöllä ja pelottelee lapsia. Puhuttelee ja on pelottava ja pelottelee lapsia, mitä olisiko tulee. Olisiko se haamu? Kyllä, kummitus oli. Kyllä, haamu, kummitus. Hyvä, Kristiina. Se lähti heti 15 pisteen vihjeellä. Meillä on täällä 10 pisteen vihje, joka täytyy pakolla näyttää. Tässä on Antti Kiviranta Tyrnävältä. Hän on 6-vuotias. Mulle tulee jotenkin Silvennoisen Heikki mieleen tuosta nuoresta miehestä tuolta. Katsotaan. Jota ei ole olemassa, joka on valkea, pystyy lentämään, pystyy muuttumaan näkymättömäksi ja myös voi mennä sen läpi. Se oli melkoisen mahtavaa meininkiä. No niin, okei. Ja sitten onkin Tiinan vuoro ja Tiinalle seuraava 15 pisteen vihje. Tai oikeastaan määritelmä sanotaan näin. Ja tässä on Netta Salonsaari. Hän on Lappeenrannasta ja 11 vuotta. Esimerkiksi joku lapsi tekee semmoisen jutun vaikka... No tekee... Vaikka jonkun, että niin kun laittaa kun narun oven eteen ja sitten joku kompastuu siihen ja sitten sit se nauraa sille ja sitten toinen sanoo, että no nyt sä teet pahasti. Ja... Olisiko Jekku? Kyllä, aivan oikein Jekku Kepponen.
Ja siitäpä jätti taas teillekin 15 pistettä ja sitten lähdetään seuraavaan. Ja Jari on seuraavana vuorossa. Ja tässä meillä on Anna Harjula. Hän on Vaasasta ja 9 vuotta lasissa. No sitä yleensä miehet käyttävät, joskus lapset ja joskus käyttävät niin naisetkin. Sillä voi korjata. Oliko paha? Musta toi yskäsy kuulosti ihan siltä, että Anna oli varmaan itsekin käyttänyt sitä. No? Olisiko meisseli? Ei ollut ikävä kyllä meisseli. Mennään 10 pisteen vihjeeseen. 10 pisteen vihje tulee Matille. Mattikin pääsee nyt tässä ekana oikeastaan tässä kisassa ensimmäisen kerran vastaamaan. Johanna Havinen, 7 vuotta Vaasasta. Ja sillä voi tehdä kaikkia. Ja sitten sillä voi tehdä vaikka lautasia ja kenkiä ja kuruja ja sellainen aivan hyvä. Lautasia, kenkiä ja koruja. Mikä on sellainen aivan hyvä, millä voi tehdä lautasia, kenkiä ja koruja? No äkki. Se on eka, mikä tulee mieleen. Kenkiä tehdään naskalilla. Ei ollut naskali. Mennään 5 pisteen vihjeeseen ja se tulee Kristiinalle. Ja tässä on Erkka Lepola. Hän on 9 vuotta. Hän on Tampereelta. Mä teen sille aika paljon kaikenlaista. Voin tehdä jonkun laivan tapasen ainakin joskus. Ja sille naultaan nauloja. Sitten puukäsitöissä sitä käytetään varmaan aika paljon. Mitäpä sanoo Kristiina? No se on semmoinen, mikä ei ole mullekaan sunkaan vieras, on varmaankin vasara. Aivan oikein, se oli vasara. 5 pistettä. Ja nyt pääsee Matti 15 pisteen vihjeeseen. Tässä on Kirsti Karttunen, hän on Kuopiosta ja hänellä on ikä 11 vuotta. Se on iloinen, hän kastaa lapsia. Sitten se yleensä tulee illalla tai yöllä ja ne on yleensä aika lihaavia, sitten vanhoja. Joulupukki. Aivan oikein. Joo, joulupukkihan se ho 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 pitäisi sanoa tuohon, kun sanottiin, että yöllä tulee. Meillähänkin on aina jouluaatto iltana, eikö näin ole? Mutta nyt on pakko näyttää Tuomas Nuutisen vihje tähän. Hän nimittäin määritteli sen näin. Hän on 7-vuotias Kuopiosta. No se on semmoinen, että semmoisen kaikenlaisia takkeja ja semmoisia, mitä sitten siellä